Miksi me tehdään jotkut asiat vitu hyvin yrittää tehdä? Mulla on epilepsia, mä voit tommosen kanssa. Mulla on epilepsia. Älä saatana, hei! Mut me treenataan siis syyttömänä syntymään. Täällä maailmaa! Älä! Tuli mies, tuli nainen, tuli mies, tuli nainen, mutta minkälainen? Anteeksi meidän fanilta, me nyt jatketaan normaalisti. Nyt... Hei, yksi juttu. Ei ollenkaan strobo. Ei ollenkaan strobo. Me selitän myöhemmin, ei ollenkaan pitää muistaa pyrystää sanoa. Ja jonakin aamuna ennen sarastusta huomaat, että musta aurinko nousee. Sä oot ainut henkilö tässä elokuvassa, joka on ymmärtänyt syyn näiden ihmisten ongelmiin. Okei. Yhdellä ahdistushysteriasta kärsivällä analyysipotilaalla Pystykää vetämään tuota biisiä samalla. Pitkä kuuma kesä! Minne kulkisin, nyt tiedä en. Auta! Carpe diem! Carpe diem! Anteeksi, taas tää meni tähän. Pitkä kuuma kesä! Ja vähän tietenkin siitä vaikuttuneena mä menin kertomaan tarhan tädeille, että Riku näytti pippeliä. Elämä on kuolemista. Riku! Äliluosta ikä, eturusta ikä! Rakkauden näyttämä. Kiittää.